Oikein hyvää Pride-viikkoa täältä meidänkin Verken toimistoilta. Me juhlistamme tänä vuonna Pridea sillä, että kerromme teille, mitä kaikkia resursseja, tai no ainakin osittain mitä kaikkia resursseja on tällä hetkellä nuorille ja nuorisotyöntekijöille tarjolla, mitä tulee erilaisten seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin kuuluvien nuorten toiminnassa. Ja siitä ei olla kertomassa vain minä, onneksi, vaan meillä on paikalla myöskin hienoja panelisteja. Meillä on mukana muun muassa Setan hyvinvointia ja toimintakykyä sateenkaari nuorille -hankkeesta Eevi, nyt täytyy tarkistaa, Nolla Harju. Kaasko, kun pääsit. Joo. Kiitos. Ja sitten meillä on myöskin Sinuiksi ry:stä toiminnanjohtaja ja seksuaaliterapeutti. Mikko Alakapee, tervetuloa. Kiitos. Ja te olette molemmat siis tekemässä hyvinkin vahvasti verkkolähtöistä nuorisotoimintaa nimenomaan näille sateenkaareville tai sateenkaarivin vähemmistöihin kuuluville nuorille. Ja jos lähdetään vaikka Eevistä, kerro ihmeessä tästä hankkeesta ja ennen kaikkea tästä verkkonuorisotalon Loisteesta. Joo, eli meillä on Setalla hanke aloittanut viime syksynä. On tosiaankin meillä nyt vielä elokuuhun 2023 kestävä hanke hyvinvointia ja toimintatukea sateenkaari nuorille. Ja meillä on erilaisia toimintoja tässä hankkeen aikana, mutta yksi isoimmista on selkeästi tämä sateenkaari nuorten oma verkkonuorisotalo Loiste. Ja mä toimin siellä Loisteella koordinaattorina ja myöskin ohjaajana ja moderoin meillä chatteja siellä. Tämän lisäksi itse asiassa nuorisoalan ammattilaisia voi kiinnostaa myöskin se, että meidän hankkeessa tehdään myös verkostoa sateenkaarinuorisotyötä tekeville ammattilaisille, että sinne voi tulla ihan kunnalliselta puolelta tai järjestöpuolelta mukaan ja ollaan ensimmäisiä tapaamisia suunnittelemassa. Eli Loisteen verkkosivuilta Setan alta löytyy tietoa siitäkin enemmän. Mutta tosiaan Loisteella ollaan siellä nuorten kanssa. Meillä on nyt tällä hetkellä noin 200 nuorta paikalla ja nuoret saa tulla anonyymisti sinne ja siellä sitten on paljon vertaistuellista keskustelua, paljon meidän ohjaajien vetämää keskustelua sekä erilaisia tapahtumia, mihin voi osallistua. On meillä myöskin tuo Mikko siellä vetämässä chatteja Sinuiksi -palveluiden puolesta, eli tuttuja naamoja ollaan tosiaan Mikon kanssa toisin. Myös. Kyllä, no mennään sitten tästä näppärästi Mikkoon. Sinuiksi -palvelu on ollut nyt aika kauan jo toiminnassa, aloitti myös hankkeena, mutta nykyisin ihan vakituinen palvelu. Haluatko kertoa Sinuiksi -palvelusta? Tosi mielelläni ja kiitos vielä kutsusta. Meidän yhdistyksen nimi Sinuiksi ry voi kaskahtaa vähän uudelta, eli me ollaan vanha Pirkanmaan Seta. Ja tämä meidän valtakunnallinen neuvontapalvelu, eli Sinuiksi -palvelu lyhyesti, niin on ollut toiminnassa vuodesta 2014 asti. Ja tämä Sinuiksi -nimi on tullut sillä lailla, niin kuin asiakkaat ja ne nuoret ja kaikenikäiset ihmiset, joita me tavoitetaan ympäri Suomen, niin se signaali ja viesti on ollut se, että nimi heijastelee semmoista vaivatonta, helppoa mukaantuloa. Ja ajatuksena on se, että voi tulla sinuiksi itsensä kanssa, lyhyesti sanottuna. Seksuaalisen suuntautumisen, sukupuolen moninaisuuden, ihmissuhteiden kirjon, marginaaliseksin, kaikkeen sateenkaariteemaan liittyvien arjen aiheiden kanssa. Ja me, silloin kun me aloitettiin, niin me vähän niin kuin puolivahingossa käynnistettiin anonyymi kysymyspalstaverkkoon siten, että ilman että tulee millään lailla tunnistautuneeksi tai että joutuu ikään kuin käyttämään jotakin virallista sähköpostia tai mitään tällaista, niin saattoi jättää meille kysymyksen vastattavaksi. Ja tämä on ollut aivan niin kuin valtava tuuri ja ohjannut meidän työtä verkossa
mielestäni niin kuin oikeaan suuntaan. Eli me pian tunnistettiin tämmöinen iso joukko nuoria ja kaikenikäisiä ihmisiä, joille olisi käytännössä mahdottomuus tulla omalla nimellä tai kutsumanimellä palvelun piiriin, ellei tämmöistä anonyymiä palvelua olisi ollut niin kuin lähtökohtana. Ja meillä esimerkiksi viime vuonna oli 700 yksittäistä asiakasta mulla ja mun kollegalla Uutisantavuorella, joka on myös seksuaaliterapeutti. Ja näistä semmoinen, ei nyt puolet, mutta melkein puolet, niin alkoi sieltä anonyymiltä palstolta. Ja suuren osan osalta me ei lopulta koskaan tiedetä sitä, että mikä se henkilön, niin kuin siitä ei tule sellaista varmistusta, eli se saattaa pysyä anonyyminä meille loppuun asti ja keskustelu sujuu. Ja osan kanssa sitten jatketaan esimerkiksi etävastaanotolla kasvokkaisessa yhteydessä tai sitten Tukinetin verkkoalustalla, joka on myös tämmöinen pitkän linjan verkkopohja ja aivan erinomainen yhteistyökumppani. Ja siellähän voi myöskin keskustella sitten sinuiksi säteissä anonyymisti niin, että ei tule tunnistautuneeksi. Ja nämä anonyymit kanavat on niin kuin niitä tekijöitä, joilla me erottaudutaan muista neuvontapalveluista. Eli ellei näitä olisi, niin meillä olisi varmaan semmoinen käsitys, että ihmiset vois paremmin kuin mitä ehkä sitten todellisuudessa onkaan. Tai että on iso joukko ihmisiä, joille tämä niin kuin oman kaapin suojista itsen pohdiskelu on niin kuin se ainoa mahdollisuus, että se arki ja olosuhteet omassa elämässä on ihan oikeasti sellaiset, että siinä ei ole mahdollisuutta semmoiseen Pridein kaltaiseen repäsyyn, jossa niin kuin ikään kuin otettaisiin valtava riski, että kaikki ympäriltä romahtaa ja sitten ei olekaan minkäänlaisia tukiverkkoja. Mä haluan korostaa sitä, että me ollaan vähän niin kuin vahingossa huomattu ja tunnistettu tämä tarve ja halutaan ensisijaisesti olla tämä turvasatama ja puolesta puhuja ja rakentaa sellaista maailmaa sateenkaarinuorille ja sateenkaari-ihmisille ja sateenkaari-senioreille yhtä lailla, että jos itse ei tarvitsisi ottaa suunnattomia riskejä vähemmistöstressin puhalla tai vihapuheen tai viharikosten osalta, vaan että sen täytyy olla niin kuin se yhteiskunnan kautta tulla se muutos, että yhteiskunta lunastaa sen turvallisen tilan ja luvan tulla todeksi yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolakien nojalla. Ja sitten voi raottaa harkitusti sitä kaappia turvallisesti ilman, että se tarkoittaa sitä, että se riski onkin kohtuuton. Niin ja siis, kuten itsekin mainitsit, niin Sinuiksi-palvelu ei suinkaan ole pelkästään nuorille, mutta Sinuiksi-palvelussa on aika paljon, no on nuorille suunnattuja esimerkiksi chatteja aika paljon, mutta myöskin ne ovat avoimia ne kaikenikäisille myös. Kyllä. Nuorille. Ja nuoret taitaa muodostaa ainakin se, mitä nyt tietysti anonyymiteetin takaa voidaan päätellä, niin muodostaa aika ison osan käyttäjäkuntaa. Joo, kyllä. Tässä meillä oli THL nyt kylässä juuri meidän täällä Tampereella, missä meidän pääkallon paikka on, ja sieltä me saatiin näitä tuoreita lukuja ja myöskin tätä koronan armottomuutta nimenomaan sateenkaarinuorten näkökulmasta. Ja se ensimmäinen koronavuosihan oli semmoinen ihan hirveä tilanne, kun yhteiskunta sulkeutui ja jälleen kerran vähän niin kuin vahingossa, niin meillä oli sitten tämä Tukinetin alusta ja näitä chatit jo olemassa, ja sehän oli ihan semmoinen niin kuin valtaisa sitten. Siinä taisi rikkoutua yli 800 yksittäistä kävijää niin kuin näissä eri chat-ryhmissä, ja näistä valtaosa oli nuoria, joilla ei ollut pääsyä muihin paikkoihin. Seuraava vuosi sitten tämä osallistujamäärä puolittui, koska sitten siinä oli jo tätä etäyhteydessä olon väsymystä ja tietysti ajoittain sitten jo vähän availtiinkin
perinteistä ryhmätoimintaa ja muihin palveluihin alkoi päästä sisään. Eli sellaista volyymiä meillä yleensä, sellaista 400-500. Ja näistä niin kuin reippaasti yli puolet on nuoria, ja siis tästä nyt puhutaan siis yksittäistä kävijöistä, eli sitten ne käyntikerrat on moninkertaiset tähän nähden. Kyllä. Ja Eevi, teidän hankehan on startannut vuonna 2021, eli korona-aika on ollut jo päällä. Onko teidän hanke niin kuin lähtökohtaisestikin ollut reaktio koronaan, vai onko tämä ollut... No, kuulostaa kauhean pahalta, jos sanoo onnekas yhteen sattuma, mutta siinä mielessä niin kuin verkkotyölle hedelmällinen aikataulu sille, että on lähdetty tekemään tällaista toimintaa. Joo, itse asiassa meidän hankkeen taustalla on OKM myöntävä koronaerityisavustus, jolla me pyritään juurikin sateenkaarinuorten elinolosuhteisiin vaikuttaa ja hyvinvointiin sillä, että me ollaan verkossa auki. Ja koronan alkuaikoina huomattiin tosiaan tarvetta siihen, että tarvittaisiin sitä sateenkaarinuorille sitä paikkaa verkon välityksellä, missä olla. Ja niin kuin Mikko tuossa kertoi, että nuoret löysi sitten netistä niitä paikkoja, mutta ei ollut ehkä tarpeeksi paikkoja. Myöskin sit se volyymi, millä ne on auki ne paikat, niin siihen pyritään myös tässä nyt sit Loisteella tuleen apuun. Ja toki siis Loisteen tarve on myös muustakin lähtöisin, eli se, että tämä on valtakunnallinen paikka, missä nuoret voi tavata toisiaan, löytää sitä yhteisöä itselleen, löytää toisia nuoria, jotka voi olla samanlaisissa elämäntilanteissa, löytää nuoria, jotka määrittelee itseään samalla lailla tai on määrittelemättä itseään samalla lailla. Eli myöskin se, että joka kunnassa ei ole sateenkaarin nuorille erityistä toimintaa, niin näin se nuori voi saada sitä juuri hänelle tarkoitettua toimintaa ihan ympäri Suomen, ja miksei myöskin sitten ylivaltakunnan rajojenkin, jos suomen kieltä puhuu, koska se meillä pääkielenä on. Tosiaan te olette Loisteessa valinnut alustaksi Discordin. Teknologiahan on tavallaan humanisteille aina se tylsä aihe, mutta keskustellaan hieman teknologiasta. Miten päädyitte juuri Discordiin, ja mitä se vaatii teiltä työntekijöinä, että se on Discord-kanava? Onko se esimerkiksi aina auki, vai onko se auki vain silloin, kun paikalla on ammattilaisia? Joo, Discord on sinänsä hyvä alusta ollut Loisteillekin aloittaa, sillä Discordissa on jo olemassa ollut pitkän aikaa erilaisia yhteisöjä, ja esimerkiksi nuorisotyötä on paljon ollut Discordissa jo ennen meidän hanketta. Ja se kaikki, mitä nuorisotyöntekijöiden pitää Discordissa esimerkiksi tietää, on se, että siihen täytyy tutustua, että tietää, mitä kaikkea siellä on. Discordissa on paljon asetuksia, mitkä täytyy katsoa, että miten niiden on hyvä esimerkiksi olla. Ja me esimerkiksi hankkeessa käytettiin ihan useampi kuukausi siihen, että me kyseltiin meidän verkkotyön kollegoilta, että minkälaisia hyviä käytänteitä heillä on ja onko jotain ollut semmoisia haastavia teknisiä ominaisuuksia esimerkiksi, mitä meidän olisi hyvä etukäteen miettiä. Eli kyllä tässä hankkeen alusta annan tosi paljon kiitosta kaikille muille verkkonuorisotyöntekijöille ympäri Suomea, jotka on meitä tässä kanssa auttanut. Ja ehkä se tärkein, missä me ollaan kiinnitetty paljon huomioon, on se, että nuoret tulee anonyymisti, mutta meidän pitäisi silti saada luotua mahdollisimman turvallinen ympäristö, ja sateenkaarinuoret erityisesti kaipaa sitä ympäristöä, mikä on mahdollisimman turvallinen heille olla juuri omana itsenään siellä paikalla. Ja tähän käytettiin hyvin paljon aikaa, että tehtiin valmiiksi on mahdollisimman paljon semmoisia tekoja, mitkä sitä turvallisuutta lisää. Ja yhtenä tekona on esimerkiksi se, että meillä kanavat ei ole koskaan auki niin, että siellä ei olisi ohjaajaa paikalla. Eli sen puolesta ne kanavat eivät ole koko ajan auki. Alussa saatiin tästä nuorilta kyselyä, että hei, minkä takia ei voida chattailla täällä koko ajan, ja selitettiin sitten se, että tämä on turvallisuusnäkökulma, minkä takia ei pidetä auki niitä silloin, kun ei ole ohjaajaa tai moderaattoria paikalla. Ja nyt sitten itse asiassa tuossa, kun ollaan oltu jo hetken aikaa auki, niin kysyttiin nuorilta sitä, että mikä Loisteesta heidän mielestä tekee turvallisen, niin ensimmäinen vastaus, mikä tuli, oli se, että koska täällä on aina ohjaaja paikalla, kun täällä jutellaan. Ja tämä turvallisuusaspekti on muutenkin sellainen, mihin kannattaa kiinnittää paljon huomiota. Me
nuoret saa meille tulla anonyymisti, mutta he joutuu Discordille niin kuin ilmoittamaan esimerkiksi oman puhelinnumeronsa, mikä ei kaikilla yhteisöillä Discordissa ole käytössä, mutta se on meillä käytössä sen takia, että jos meille tulisi esiin tämmöinen trollihyökkäys, niin me voidaan sulkea niin, että tämä tietty puhelinnumero ei pääse uudestaan sinne meidän serverille, jolloin sit se hidastaa sitä hyökkäystä, jos he haluaisivat uudelleen tällaisen tehdä, koska tarvitsisivat uuden puhelinnumeron siihen. Eli siis ihan tälleen niin kuin hypoteettisia tilanteita ollaan myös mietitty ja mietitty, että miten sit niitä saadaan ratkaistua. Lisäksi esimerkiksi kun meidän serverille tulee, niin täytyy ensimmäiseksi hyväksyä meidän turvallisemman tilan ohjeistusta ja se on niin kuin se selkeä pelikenttä, miltä aloitetaan. Ja sen lisäksi kun on sit hyväksynyt ne, niin ei jo pääse vielä näkemään meidän kaikkea toimintaa tai osallistuun siihen, vaan ensin täytyy käydä meidän loisteen perusteet läpi, missä on ihan meidän yhteistietoja, ja sitten siellä on meidän loisteen vielä erikseen kirjatut säännöt, mitä nuorten kanssa ollaan tässä nyt yhdessä myös hiottu ja päivitetään niitä. Eli täytyy vielä käydä ne hyväksymässä, jotta osoittaa, että on oikeasti tulossa ja hyväksynyt sen, millainen meidän ilmapiiri ja minkälaiset arvot meille on loisteella tärkeitä. Sen jälkeen saa meillä osallistuja roolin, jolla pystyy sitten näkemään meidän kaikkien kanavien toimintaa ja kirjoittelen itsekin sinne sitten. Niin, anonyymiyshän on mielenkiintoinen aspekti tässä, koska molemmat palvelut on anonyymejä sinällänsä, mutta loistehan on siinä mielessä vähän eri tavalla anonyymi, että toisin kuin sinuiksi, niin oletan, että monet tulee sinne jo niillä Discord-tunnuksilla, jotka niillä on ennestään käytössä. Niin käytännössähän se tarkoittaa sitä, että eikö nämä nuoret voi ottaa toisiinsa vapaasti yhteyttä sitten sen keskustelun ulkopuolella. Onko sen aspektin turvallisuutta käsitelty miten? Joo, nuorilla on tiedossa, että kun he ovat loisteella, niin silloin sitä kaikkea toimintaa, mitä siellä tehdään, pystytään valvomaan ja pystytään takaamaan se, että ohjaajat puuttuu tarvittaessa tilanteisiin. Mutta sitten esimerkiksi me ollaan omaehtoiseen toimintaan myös nuoria kannustettu ja he on perustanut sieltä loisteen käyttäjistä erilaisia esimerkiksi omia servereitä, missä he vaikka pelaavat ja sitten me ollaan nostettu esiin, että siellä on sateenkaarinuoria, mutta me ei voida tosiaan taata sitä turvallisuutta siellä, koska meidän työntekijöitä ei ole paikalla. Ja tiedän, että nuoret lähettelevät toisillaan myöskin kaveripyyntöjä, koska se on myös tosi hyvä tapa nuorten löytää niitä semmoisia samaistuttavia henkilöitä, joista voi tulla hyvin tärkeitäkin ystäviä. Mutta tosiaan heidän kahdenkeskeisiin esimerkiksi viesteihin, niin meillä ei ole niistä mitään semmoista, että me voitaisiin niihin vaikuttaa mitenkään. Et toki jos tämmöinen tilanne tulee, että kahdenkeskeisissä viesteissä olisi jotain epäkunnioittavaa käytöstä, niin siitä voi meille ohjaajille laittaa viestiä. Me voidaan sitten myöskin tavallaan jälkikäteen puuttua siihen tilanteeseen ja keskustella siitä, mutta siinä hetkessä me ei voida olla siinä avuksi, koska ei tosiaan olla paikalla. Mutta se anonyymius on myös kuitenkin tärkeä meidän nuorille, koska meidän loiste on sen verran matalan kynnyksen palvelu, että aika moni nuori tulee sinne siinä kohtaa mukaan, kun he vasta pohtii omaa seksuaalisuuttaan tai oman sukupuolen moninaisuuttaan. Ja se voi olla se eka paikka, mistä ehkä vaikka hakeekin sitä tietoa tähän aiheeseen liittyen. Ja silloin ei välttämättä ole valmis tosiaankaan tuomaan ilmi sitä, että kuka oikeassa elämässä on. Ja myöskin meillä on säännöissä esimerkiksi tehty niin, että jos tunnistaa toisen nuoren loisteelta, vaikkapa juuri siitä Discord-nimestä, niin siitä nuoresta ei saa kuitenkaan mitään kertoa siellä meidän loisteen kanavalla, että jokainen itse sen päättää, että mitä haluaa loisteella itsestään tuoda ilmi. Ja se, miten nuoret haluaa tuoda itsestään ilmi, on esimerkiksi se, että meillä on semmoinen ystäväkirjakanava, missä nuoret halutessaan saavat kertoa sen verran itsestään, mitä haluavat. Eli siellä moni nuori on esimerkiksi vähän puhunut siitä, että mistä päin Suomea on tai omista määritelmistään, jos on jotain sellaisia itselleen antanut. Ja sitten sitä kautta taas sieltä löytyy niitä nuoria, jotka kokee samaistuvansa toisiinsa.
Mutta on myöskin täysin ok olla esimerkiksi sinne kirjoittamatta mitään, jos on semmoinen olo, että ei halua, että kukaan tunnistaa. Ja toki myöskin loisteillehan voi tulla myös sellaisella käyttäjänimellä, mitä ei käytä missään muualla. Että sitten jos haluaa olla täysin anonyymisti, niin sekin onnistuu. Joo. Miten Mikko, Sinuiksi-palveluun on viitattu tähän tukinettiin jo muutaman kerran. Kerrotko lisää siitä alustasta? Mielelläni siis mä itse asiassa tänä vuonna riemukseni sain tavata sen yksittäisen vapaaehtoisen, joka silloin 2014 tuli yhdessä keskustelussa viitatneeksi, että chat voisi olla semmoinen tapa, jolla tavoitettaisiin nuoria. Ja sitten kun meillä oli hanke aika käynnissä, hankkeessa on tapana kokeilla uusia metodeja, niin sitten onneksi lähdettiin liikkeelle. Ja vieläpä niin, että sen sijaan, että lähdetään luomaan itse raskasta uutta alustaa, etenkin näin, kun mulla ei ole itsellä minkäännäköisiä valmiuksia mihinkään IT-puoleen keskittyen, niin sitten oli ihan taivaan lahjaa, että tässä silloin vielä Sastamalassa sijaitsi Sastamalan mielenterveysyhdistyksen huomassa niin tukinetin alusta, joka sittemmin on päässyt ihan tänne valtakunnan hehkutuksen kohteeksi, koska se osoittautuikin niin mahtavaksi alustaksi, että koko Suomi halusi päästä mukaan tähän yhteistyöhön. Ja siellä on semmoiset kuin Maikki ja Kari, semmoiset yksittäiset tyypit, joiden varaan se koko alusta pohjaa, ja he ovat erinomaisen sensitiivisiä, huomaavaisia. Saa tällaiset öllerot tunteen itsensä ihan tolkullisiksi ihmisiksi, ja kädestä pitäen sitten neuvoivat tämän tukinetin käyttöön. Ja myöskin meidän rahoittaja, eli Veikkaus, niin arvostaa tällaista yhteistyötä, eli että sitten ne vähät pelimerkit, mitä on jaossa, niin ei mene sitten tällaisiin teknisten ratkaisujen uudelleen keksimisiin, vaan että siinä tehtäisiin sujuvaa, hyvää yhteistyötä olemassa olevien toimijoiden kautta. Ja tällöinhän se turvallisuus tulee siitä myöskin sen tekniikan kautta. Eli se on tässä vuosien saatossa tullut aina vaan paremmaksi se pohja. Se on ollut aika pulkki silloin, näin jälkeenpäin ajatellen, silloin kun aloiteltiin, ja nyt sinne pystyy upottelemaan jo linkkejä, tiedostoja lähteisiin ja muuta. Mutta tälleen, kun itse on myös uusi loistetoimija ja päässyt mukaan sinne Discord-alustalle, ja nyt mä pystyn sitten vertailemaan näitä kahta pohjaa, niin mä sanoisin, että siinä loisteen turvallisessa tilassa niin pääsee syntyyn jo semmoinen niin kuin heimoutuminen ja semmoinen niin kuin aidon sateenkaari nuorten keskinäisen yhteisön syntyminen, mikä ei mahdollistu tässä tukinetin satunnaissäteissä. Eli ne voi olla hyvin, hyvin tärkeitä tämmöisiä yksittäisiä sisäänheittokeskusteluja, ja semmoisia, että siellä voi olla aihepiirejä, joita toistetaan pitkin vuotta, ja niillä on ne omat tulijat ja kävijät, ja niitä odotetaan. Mutta se on, tämä tukinetin pohja ei ole kuitenkaan niin ketterä kuin toi Discord. Et vaikka loistella ollaan anonyymisti, niin siihen voi kuitenkin rakentaa ihan semmoisen niin kuin sinne loistelle näkyvän profiilin, jossa on niin kuin oma viitekuva, ja totta kai tukinettiinkin saa omanlaisensa nimimerkin, mutta se siinä tullaan niinku silleen hauskalla, turvallisella tavalla näkyvämmäksi siinä loisteen yhteisössä kuin sitten taas tässä tukinetissä. Mutta näitä erilaisia alustoja epäilemättä tarvitaan, niillä on omat kohderyhmänsä ja tarpeensa. Niin itse asiassa mä haluaisin nyt varmistaa sen, kun Eevi ja mäkin ollaan niin kuin viitattu monta kertaa tähän turvalliseen tilaan. Ja mä oon nyt vasta ihan tänä keväänä niin kuin eri ammattiryhmien kanssa
töitä tehdessäni, että se ei avaudukaan, että mitä ihmettä se tarkoittaa. Niin tässä on nyt vähintään kaksi suuntaa, ja auta Eevi, jos muuta jää joku lisäämättä. Eli se turvallinen tila tarkoittaa tätä yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolaista nousevaa edellytystä sille, että sovitaan sen kohderyhmän osallistujien kanssa, että tässä meidän toiminnassa saa tulla turvallisesti kertomaan, keskustelemaan omista jutuista ilman, että siihen tulee oletuksia, ennakkoluuloja, joku lähtöasetelma ulkopuolelta, johon pitäisi niin kuin istuttaa ne omat sanansa. Eli usein luullaan, että tässä sateenkaariskenessä olisi jotenkin itsestään selvää, että seksuaalisen suuntautumisen, seksipreferenssien, sukupuoli-identiteetin, sukupuolen kokemuksen, satunnaissuhteiden, monisuhteiden, ydinperheiden, sateenkaariperheiden keskellä olisi joku kauhean vahva konsensus, että millä sanoilla, millä määritteillä voisi puhua vaikka aseksuaalisuudesta tai aromanttisuudesta tai siitä, että on omanlainen, niin pelkästään sen yhteisön sisällä täytyy sopia se hyvin huolella, että voi tulla nähdyksi, kuulluksi oman taustansa kanssa, tuli minkälaisesta hengellisestä vakaumuksesta, perheyhteydestä, oli mielenterveyskysymyksiä, vammaisuutta, ihan siis koko tämä elämänkirjo, mitä niin kuin monikulttuurisuudesta ja uusperheistä ja sosiaalisesta eriarvoisuudesta vaan voi tulla. Ja jos näitä ei huolella avata, että me halutaan taata semmoinen niin kuin turvallinen kupla, jossa pääsee pakoon sitä yhteiskunnan jäätävää vähemmistöstressiä ja sitä hermostuneisuutta, jota niin kuin jokainen sateenkaari-ihminen jossain määrin ikävä kyllä joutuu edelleen Suomessa kantamaan mukanaan, niin me halutaan antaa sellainen tila sille, että tässä me voidaan olla vapaat siitä, pohtia itseemme turvallisesti, mutta niinkin, että sitten niiden seksuaali- ja sukupuolivähemmistön kuuluvien muiden ihmisten, jotka on myöskin osallisena siinä keskustelussa, niin että hekään ei sitten ikään kuin epäkunnioittavasti pääse sörkkimään, koska meillä kaikilla on omia oletuksia, omia mielikuvia, hyviä ja huonoja, ja on tärkeää, että ne kuullaan ja tulee nähdyksi, ymmärretyksi, mutta sitten, että meistä kukaan ei asiantuntija sen enempää kuin vapaaehtoinen tai keskusteluosallistuja, sitten alan määrittää toisen puolesta, että mitä hän mahdollisesti pohtii tai miten ne askeleet ehkä menee tai mikä on niin kuin kärjistetysti oikein tai väärin. Eli tämä on mun mielestä sen meidän ja Loisteen toiminnan niin kuin ihan se kirkkain ydin. Ja tämän avaaminen on tavattoman monimutkaista jostain syystä. Ja se ei suinkaan kiteydy siihen hokemaan turvallisesta tilasta. Että se pitää sitten selkeästi avata usein esimerkin kautta. Eli että miltä tuntuu olla, vaikka jos nyt löytyisi niinkin ainutlaatuinen yksilö, että olisi enemmistössä kaikissa syrjintäperusteissa, mitä niin kuin lait tuntee. Niin että jopa tämmöinen äärimmäisen etuoikeutettu ihminen kokisi, että häntäkään ei lokeroida millään lailla, että hän itse määrittää itsensä omat lähtökohtansa, niin miten ihanalta se tuntuu, että siinä ei ole mitään semmoinen päältä katsovaa asettelua, että kelpaat joukkoon, jos olet tätä tai tätä tai tätä. Joo, tämä itse asiassa olikin mulla seuraavana keskustelun aiheena, joten mentiin hienosti siihen, että nykyäänhän tämä, kun puhutaan seksuaali-sukupuolivähemmistöistä, sateenkaaresta, kaikista näistä, niin näitä määritelmiä, termejä, värejä sateenkaareen, meilläkin on taustalla tämä perinteinen, mutta olisi voinut olla huomattavasti enemmänkin värejä näköisellä tässä kaiken kaikkiaan, niin ja kun se muuttuu koko ajan, niin sehän aiheuttaa paljon nimenomaan. Pitää keskittyä, pitää fokusoida, pitää oikeasti itsensä ajan tasalla siitä. Miten Eevi, teidän hankkeessa on lähestytty tätä
meinasin sanoa ongelmatiikkaa, mutta tavallaanhan se on tosi hienoa, että ollaan siinä pisteessä, että kaikkia näitä määritelmiä ja identiteetin ilmaisutapoja on niin paljon. Joo, no mä lähtisin sen myös ehkä tuon turvallisemman tilan kautta purkaan myös, eli kun siellä turvallisemmassa tilassa on sitä, että kunnioitetaan kaikkia ja jokainen saa määritellä itse itsensä tai olla määrittelemättä, niin myöskin meillä loisteella löytyy kohta, joka kertoo, että saa myös erehtyä ja lähtökohtaisesti oletetaan meidän kaikista osallistujista siellä, että kaikki tahtovat hyvää ja silloin jos erehtyy, niin toiset voivat esimerkiksi siinä kohtaa korjata, että hei, että toi sana, mitä sä käytit, niin se on itse asiassa aika vanhentunut, että se ajatellaan, että se loukkaa, että kannattaisi vaikka käyttää jatkossa tätä toista sanaa. Ja silloin se, joka on erehtynyt siinä ensiksi, niin voi kiittää avustajaa ja pahoitella, että on tehnyt näin. Ja jatkossa sitten käyttää sitä toista sanaa. Eli myös meidän ohjaajien ja nuorten se erehtyväisyys on sallittua. Me myöskin kaikki opetellaan. Tätä termistöä tulee paljon lisää. Nuoret aika paljon ottaa myöskin esimerkiksi tuolta Amerikan puolelta sanastoa, joita he sitten käyttää. Niille ei välttämättä oikein mitään suomennoksia olekaan. Niin ehkä se, mikä meillä myös ohjaajilla on, mutta haluan myös sanoa nuorisotyön kentälle muillekin, että ei tarvitse tietää kaikkia termejä ja eikä tarvitse tietää kaikkia sanoja, vaan ehkä se, että olettaa lähtökohtaisesti moninaisesti. Eli ihmisen on tosi vaikea olla olettamatta yhtään mitään, niin sitten kun me oletetaan, niin oletetaan sitä, että on moninaista, niin silloin esimerkiksi nuorelta itseltään voi tarvittaessa, jos se tieto on siis jotenkin oleellinen, niin kysyy vaikka sitä, miten nuori itse määrittelee oman sukupuolensa ja käyttää sitä, mitä se nuori sanoo. Niin se on ehkä se semmoinen tärkein, mutta myöskin ehkä haluan kyseenalaistaa sitä, että missä kaikkialla on tarpeen tietää nuoresta hänen vaikka seksuaalista suuntautumistaan ja sen voi vaan myöskin tavallaan hoitaa sillä, että puhuu sensitiivisesti kaikille ja ottaa huomioon sen, että meillä on erilaisia seksuaalisia suuntautumisia ja meillä on eri sukupuolia, miten esimerkiksi nuoret identifioi itsensä. Ja ihan yhtä lailla, kun olettaa vaikka nuorten vanhemmista, että siellä on vaikka huoltaja, kuin että puhuisi äidistä ja isästä. Niin mä lähtisin siitä näkökulmasta ehkä tätä purkamaan. Ja tämä on varmasti ihan yhtä tärkeää niin verkkotyössä kuin sitten fyysisessä työssä tekee sitä missä tahansa. Josta oikeastaan voitaisikin mennä siihen, että me ollaan puhuttu paljon siitä, mitkä on verkkonuorisotyön etuja varsinkin, mitä tulee vähemmistöjen kanssa työskentelyyn, mutta onko jotain erityisiä haasteita, mitkä syntyy tämmöisestä verkon ylitapahtuvasta ja vielä pitkälti tekstimuodossa tapahtuvasta toiminnasta? Haluatko sä Heli vastata ensin? Joo, mä voin ottaa koppia. Mä itsehän siis olen tehnyt aiemmin sateenkaarinuorten kanssa nuokkarilla ihan in real life kohtaamisia. Ja sieltä ehkä hyvin paljon on samaa nyt meillä tuolla loisteessa verkkonuorisotilassa. Eli meillä on tämmöisiä viikoittaisia tiettyjä aikoja, milloin me nuorten kanssa kohdataan. Ja teemat on hyvin samanlaisia. Eli puhutaan sitten siellä tekstimuodossa niistä asioista, mitä muuten ehkä juteltaisiin sitten livenä, kun oltaisiin kasvokkain. Haasteeksi ainakin meillä loisteella on osoittautunut se, että kun meidän nuoret tulee anonyymisti ja heillä voi olla erilaisia huolia, mihin esimerkiksi me haluttaisiin auttaa, koska meillä ohjaajilla nousee huoli nuoren tilasta, niin me ei välttämättä voida auttaa nuoria, jos nuori ei itse halua kertoa meille sitten niitä hänen esimerkiksi asuinpaikkaansa, jolloin me ei voida niin kuin ohjata nuoria siellä oikeisiin palveluihin, vaan me enemmänkin sit myös ohjataan valtakunnallisiin verkkopalveluihin, jotta me saadaan sille nuorelle jokin palvelu, mistä hän voi saada apua. Ja tämä toimii myöskin, meillä on siis loisteella myös yksilökeskusteluja, eli mun kanssa voi kahden kesken jutella elämän pienistä ja suurista asioista maan ja taivaan välillä. Ja myöskin näissä keskusteluissa nuori saa olla täysin anonyymisti, jos näin haluaa. Että sitten siinä vaiheessa, jos nuorella on ollut joku semmoinen
semmoinen vaikka mielen kanssa joku haaste, mihin hän kaipaa heti apua, niin silloin nuori on saattanut ihan itsekin sanoa sen oman tietonsa, että missä hän vaikka asuu. Tai jos nuori on pyytänyt, että mä auttaisin häntä hoitaan jotain tiettyä asiaa, niin sitten nuori on saattanut jopa nimensä mulle kertoa. Mutta sekin on sitten meidän kahden välinen asia, että hän on sen mulle kertonut ja sitä ei eteenpäin jaeta. Mutta se anonyymiys tuo siinä haastetta, kun me ei oikeasti tiedetä, että ketä siellä on siellä ruudun takana. Ja ehkä mietin myös tuohon, että tosiaan tekstillä aika paljon Discordissa jutellaan, mutta siellä on myös meillä voice-kanavat, missä välillä esimerkiksi vieraat tulee juttelemaan videon ja äänen yhteydellä. Ja silloin nuorilla on mahdollisuus myös jutella siellä äänen kanssa. Ja sitten taas siinä meillä haasteeksi on ehkä noussut se, että monella nuorella voi olla vaikka dysforiaa omaa ääntänsä kohtaan, jolloin sitä ei halua siellä käyttää. Ja sitten käytetään tekstikanavaa siinä ohella, että nuorilla on mahdollisuus myös ihan sit pelkästään siihen tekstillä viestimiseen, josta ongelma tai haaste ehkä on se, että myöskin me ei voida tietää kaikista jutuista, mitä siellä kirjoitellaan, että onkohan toi nyt sanottu huumorilla tai olikohan tuossa nyt sarkasmia tai mitenköhän nuori tai ohjaaja ajattelee tämän tietyn emojin, vaan voi tulla juurikin väärinymmärryksiä siinä, kun ei nähdä niitä toisen eleitä ja vaikka äänenpainoa. Mutta tähänkin ollaan pyritty puuttumaan niin, että ollaan viestitty nuorille meidän ohjeistuksissa, että jokainen pyrkii myöskin tuottamaan itseään ilmi sellaisella tavalla, että siinä ei olisi semmoista kovin paljon varaa tulkita väärin. Ja myöskin meidän nuoret rohkeasti aina kysyy, jos he esimerkiksi ei ymmärrä jotain tai että siitä viestistä on välittynyt ehkä väärä sävy jossain kohtaa, niin niihin sitten pystytään myöskin jälkikäteen puuttuu, kun on luotu se tila, missä on niin kun ei tarvitse olla rohkea, että sen kysyy, vaan voi olla semmoinen turvallinen tunne siitä, että täällä hei mä voin kysyä ja mulle kyllä vastataan ja kukaan ei ota pahalla, jos mä nyt haluan pienen tarkennuksen tähän asiaan. Haluaako Mikko jatkaa? Joo, kiitos. Yhden ihan täysin kaikkea, mitä Eevi tuossa äsken sanoi. Tässä meidän verkkotyössä ja nuorten tapaamisessa on paljon valtavan hyvää ja niinku, ihan niinku työntekijälle voimaannuttavaa. Ja se on niin antoisa ja hedelmällistä niinku sen mahdollistaminen luoda semmoinen luottamuksellinen yhteys, jossa voi keskustella toisten vertaisten kanssa tärkeistä mielekkäistä kysymyksistä, mutta sitten, että siinä voi olla niin kuin itse aikuisena ja asiantuntijana niin kuin sparraamassa ja tukemassa ja mahdollisesti ehkä sitten pukkaamassa oikeaan suuntaan tai niin kuin oikeuttamassa, vahvistamassa, validioimassa niitä asioita, joita sitten nuori pohtii ja antaa niille lupaa tulla niin kuin näkyviksi. Mutta sitten se karu puoli tässä työssä, mitä vuosien saatossa on tehnyt, on se, että kun meillähän on kautta linjan tilastoitu aina vaan paremmin ja paremmin, niin tässä meidän oman palvelun piirissä niin kuin niitä kysymyksen aiheita ja teemoja, jotka toistuu, mutta sitten on nykyään jo isoja valtakunnallisia aineistoja, joissa seksuaali- ja sukupuolivähemmistöön kuuluvat ihmiset ja erityisesti sateenkaari nuoret alaikäisinä ja sitten niin kuin haavoittuvina lapsina ja nuorina, niin meillähän täytyy olla erityisen vastuullisia sitten siinä, että miten me autetaan ja tuetaan siinä. Ja välillähän ne ikään kuin ne väliintulotavat voi olla hyvin hankalia, kun se yhteys on anonyymi. Eli jos puhutaan itsetuhoisuudesta, että pitäisi voida pystyä konkreettisesti auttamaan se nuori sinne lähipalvelun piiriin. Sitten nousee tavaton huoli siitä, että onko se lähipalvelu kartalla, siis että noudattaako se yhdenvertaisuus- tai tasa-arvolakeja. Se on valitettava tosiasia, että niin ei suinkaan aina edelleenkään ole. Eheytyksen uhrit, eli henkisen väkivallan kohteeksi joutuneet
nuoret on äärimmäisen rankkoja asioita kokeneita, ja tällöin niin kuin se välin turvaverkkojen läpiputoaminen on hirveätä sanoa, mutta niin kuin näkee enemmän sääntö kuin, niin kuin että sitten ne toimisi, koska niin kuin tätä rankkaa ilmiötä ei tunnisteta oikeastaan yhtään meidän sote-palveluissa, ja ikävä kyllä se saattaa niin kuin olla sen sote-palvelun aiheuttamaa, että siellä ei ole niin kuin eettinen toimintaperusta ollenkaan niin kuin riittävän hyvä. Hirveintä on niin kuin lastensuojelutilanteet, jossa pitäisi pelastaa lapsi sieltä kotihelvetistä, joka esimerkiksi niin kuin THL:n kouluterveyskyselyjen aineistosta on niin kuin aivan liian yleistä sateenkaarinuorten kohdalla. Niin nämä tilanteet, koska niitä vääjäämättä tulee, koska totta kai ne nuoret tulee, ja sitä vartenhan me tätä tehdään, että juuri ne erilaisten syrjäytymisriskien uhan alla olevat nuoret, niin sais sen tuen ja avun, ja edes siinä verkon välityksellä, siinä etänä annetussa turvallisessa kohtaamisessa, niin saisivat hetken verran tulla tuetuksi, mutta kyllähän siinä lohduton olo tulee, jos kokee, että sit se jatko-ohjaus eteenpäin, että sen voisi tehdä paremmin, ja siksi meille auttajille onkin tarpeen, että meillä on hyvä työnohjaus, ja aina koitetaan tehostaa näitä väyliä ja menetelmiä, ja niin kuin Eevi totesi, niin on hyviä valtakunnallisia palveluita, mutta nämä hyvät palvelut alkaa olemaan aika ylikuormittuneita, ja sitten sinne tarvittaisiin sitä spesifiä sateenkaariosaamista siten, ettei vahingossakaan siellä silloin, kun ihan oikeasti on hätä ja tarvittaisiin apua, ettei tule silloin mitätöidyksi tai ohitetuksi tai vähätellyksi sitä tilanteen vakavuutta. Kyllä. Vielä tähän loppuun voitaisiin käydä siltä lähtökohdalta, että koska nyt keskustellaan digitaalisesta nuorisotyöstä kiinnostuneille tai ainakin siitä tietoisille nuorisotyöntekijöille ympäri Suomea, niin mitä terveisiä lähettäisitte, että missä vaiheessa ja mihin teidän palveluihin lähettää nuori? Miten esimerkiksi lähestyä sitä, että hei, että olisikohan sinulle apua tällaisesta nuorisoverkkotalosta tai sinuiksi palveluista? Saanko mä Eevi tällä kertaa aloittaa? Saat ehdottomasti. Mä toivoisin sellaista, että siellä peruspalveluissa ei hätäännyttäisi. Uskallettaisiin ottaa itsenäisesti asioista selvää, luottaa siihen nuoren omaan kokemukseen, lähteä yhdessä tutustumaan, kartoittamaan, selvittämään kaikkea sitä, mitä tähän aiheeseen liittyy. Nykyään alkaa olla niin kattojärjestö Setalla kuin Sinuksi-palveluilla oikein hyvä tietopankkivaranto, mistä pääsee hienosti liikkeelle. Samoin THL:n sivuilta löytyy ja Duodeckimista niin kuin hyvää tutkittua tietoa, niin musta välillä tuntuu siltä, että tämä olisi voitu hienosti voimaannuttaen siellä koulussa tai terpparilla tai missä tahansa jo ihan hienosti paikan päällä keskustella läpi sillä lailla, että sitten se auttajat, vaikka se olisi auttajan ensimmäinen kerta, niin tähän miljoonia asioita, joita selvitetään ja otetaan selvää, ja kappas vaan, nyt tämäkin ratkesi. Niin et tohtis ja uskaltaisi lähteä siinä jo tueksi ja avuksi. Aina siis voi konsultoida, aina voi ottaa yhteyttä ja aina voi lähettää nuoren ihan missä kohtaa vaan. Eteenpäin. Mutta tässä mä niinku hehkuttaisin, että
Et toisaalta kun mä äsken vähän annoin sapiskaa siitä, että pitää olla eettinen peruste kunnossa, niin siis tietysti pitää olla se yhdenvertaisuus ja tasa-arvosuunnitelmat ajan tasalla, että työnantaja on tehnyt sen sote-palvelun tai koulun tai kunnan palvelut niin kuin asianmukaiselle tasolle ja siellä on niin kuin riittävä koulutuspohja, josta ponnistetaan niin, ja turvallisen tilan käytännöt, niin sittenhän tämä voi olla niin kuin nyanssoitua. Se, niin kuin, esimerkiksi niin kuin Tampereella niin meidän yhteistyö on sitä, että esimerkiksi niin kuin transtaustaisia lapsia ja nuoria ohjataan meille semmoiseen niin kuin vuoden mittaiseen ehkä 5-10 kertaa tapahtuvaan niin kuin, kartoitustapaamisiin ikään kuin valmistelleen sitten sinne mahdolliseen transprosessiin menemistä, että se olisi mahdollisimman mietittyä ja perusteltua. Ja sama myöskin sitten seksuaalivähemmistön kuuluvien nuorten osalta, eli että on paljon sisäistettyä häpeää ja huolta siitä, että koulujen seksuaaliterveyskasvatus on niin kuin ihan hyvää tarkoittavaa ja osin paikkakunnittain jopa melkein edistyksellistäkin, mutta usein vielä tyrmistyttävän takapajusta, niin sehän on niin kuin ylläpitää sitä itsesyrjintää ja terveen hyvän itsetunnon kasvua ja omien rajojen tunnistamista ja mahdollisuutta niin kuin lähteä turvallisesti kokeilemaan ja selvittämään, että kuka mä oikein olen ja kestä mä oon kiinnostunut ja miten tästä nyt voisi suostumuksen kautta niin kuin lähteä niin kuin löytämään mahdollisia kumppaneita itselle. Niin mä rohkaisen olen matalalla kynnyksellä yhteydessä, mutta niin, että sen ei tarvitse automaattisesti johtaa heti siihen jatko-ohjaukseen, vaan että se asiakas tai nuori voi olla siinä mukana ja sitten meillä on vaikka etäyhteys ja keskustellaan vaikka porukalla siinä, että mikä tämän nuoren kannalta voisi nyt olla parasta. Ja kyllähän se on se nuori, joka sen tietää, että me ollaan niin kuin välikäisiä ja fasilitoijia ja jeesaajia, mutta eihän me nyt millään lailla niin kuin sen nuoren yli mennä. Että me annetaan ikään kuin lupa sille puheelle ja keskustelulle ja se taatusti osataan ihan kaikkialla, jos toimitaan ammattimaisesti ja ollaan empaattisia ja lähdetään sen nuoren lähtökohdista. Joo, mä oon Mikko sun kanssa aivan samaa mieltä näistä ja voisin tässä omassa vastauksessani eka tälleen ihan yleisesti SETAn puolesta vastata, että esimerkiksi SETAlla on aivan mahtavia verkkotallenteita koulutuksista, mitä voi tilata ja kouluttautua niiden pohjalta itse myöskin näistä aiheista, jotta saa siihen omaan työhön jo sitä sateenkaarevaa otetta ja mahdollisesti myöskin tuoda omalla työllä esille myös sitä sateenkaari erityistä nuorisotyötä ja esimerkiksi SETAn erillisyksikkö SMOK eli sukupuolen moninaisuuden osaamiskeskus on myös semmoinen paikka, jolta löytyy näitä koulutuksia tallenteina ja heiltä voi myöskin esimerkiksi konsultoida, jos on jotain semmoista kysyttävää. Myöskin meidän hankkeeseen voi ottaa yhteyttä, jos on juurikin nuorisotyöllistä jotain kysyttävää sateenkaarinuorista, jossa me voidaan sitten konsultoida lyhyesti tiettyihin teemoihin. Ja loisteen osalta nostaisin esiin sen, että loistehan on kaikille valtakunnallisesti, eli sitä saa mainostaa niin rutkasti kuin vain haluaa. Hyvä tapa on esimerkiksi siellä somessa lyödä meidän loisteen mainoksia. Meidän verkkosivuilta löytyy meidän mainoksia, mutta me ollaan Instagramissa hyvin vahvasti esillä sekä tällä hetkellä myös TikTokissa, joten sieltä voi jakaa meidän mainoksia ja sanoa nuorille, että hei, tällaista on, että kannattaa käydä katsomassa. Ja ehkä meidän loistetta voi myös yksittäisille nuorille
nuorille mainostaa, mutta se, että niin kuin nuorisotyöntekijöidenkin on hirveän vaikea määritellä, että kuka nyt on se sateenkaarinuori ja kuka ei, niin sen takia ihan tällaisessa joukkomainostuksissa itse lähtisin mainostamaan. Sitten toki, jos on se tilanne, että nuori tulee kertomaan omasta sateenkaarevuudestaan ja miettii, että mistä voisi sitä yhteisöä itselle löytää, niin ehdottomasti siinä kohtaa sitten lyödä loisteen mainosta esiin. Meillä on esimerkiksi tarra-arkkeja, missä on mainos toisella puolella, niin niitä ollaan jaettu tässä aktiivisesti ja tullaan jakamaan, ja myöskin sitten tuolta verkkosivuilta siellä Mikolla onkin meidän tarra-arkkimainos, niin niitä tulee myöskin ilmaiseksi tilattavissa, eli Setankin verkkosivuilla on tosi paljon ilmaista materiaalia, mitä voi tosiaan tilata. Hienoa. Eli siis rohkeasti vaan sekä itse perehtymään, mutta myöskin sitten ottamaan yhteyttä ja lähettämään ihmisiä ja ylipäätään pitämään ajatuksen ja ennakkoluulot ja muut toimintatavat avoimina sillekin, mikä ei ehkä ole sitä kaikkein tutuinta. Tässä kohtaa on aika kiittää. Kiitokset vielä Eeville ja kiitoksia Mikolle, kun osallistuitte tähän meidän paneeliin. Tässä kohtaa me täällä Verkellä toivotamme hyvää Pride-viikkoa. Täällä vietetään Helsinki Pride-viikkoa, mutta muistakaa, että Prideja on muuallakin, niitä on ollut, niitä tulee tämän jälkeenkin vielä muualle. Mutta ennen kaikkea muistattehan, että nämä asiat ja nämä teemat ovat tärkeitä ihan ympäri vuoden, ei pelkästään Pride-viikon aikana, minkä jälkeen helposti saattaa jopa vähän unohtua, mutta niin kuin nämäkin palvelut on tasavertaisuus ja sen edistäminen ihan ympäri vuoden jatkuva asia. Tämän myötä minä sanon kaikille katsojille myös kiitos ja näkemiin.